nice and warm. In here you find both young and old, seeking shelter from the storm. Old hometown, picking up the years I leave behind. Getting in my car, I drive as memories fly by. Driving by the fields I used to run through, where you were chasing me. We were riding out under the bleachers when no one could see. Oh, I'm alkanut taas haaveilemaan ompelemisesta. Mä ennen ompelin paljon ja rakastin ompelimista ja itse asiassa silloin, on tässä nyt 15 vuotta aikaa, niin on opiskellut vaatetusalaa ja tykkäsin kauheasti ommella, mutta se jotenkin vaan jäi. Mä en oikeastaan lasten saatua tehnyt mitään muuta kuin niille ehkä joku muutaman tyynyliinan ja jonkun pussilakana, jotain tämmösiä tosi yksinkertaisia. Ja yksi syy miksi varmaan en ole tullut ommeltua, että mulla ei ole ollut ehjää ompelukonetta. Ja nyt sitten mä kaivoin sen mun vanhan ompelukoneen kaapista, niin mä huomasin, että siitä puuttuu kokonaan se puolakotelo ja kaikki. Mut sit mä muistin, että mulla on tää vanha Singeri. Tää muuten toimii, mut mä en osaa, tai pitäisi olla toimiva, ainakin silloin kun mä ostin sen, että se piti olla toimiva, mutta ei kun itse asiassa sain. En ostanut, vaan sain sen, niin sen piti olla toimiva. Mutta mä en ehkä osaa vaan välttämättä sitä vielä käyttää, niin mä ajattelin, että mä voisin nyt vähän tutkiskella sitä, jos mä oppisin käyttämään sitä. Ja sit mä pääsisin ompeleen. Mä tilasin jo vihreää pellavakangasta mulle valmiiksi. Mun tähän yhteen mekkoon, minkä mä oon nyt itse piirtänyt ja suunnitellut. Katsotaan, tuleeko siitä mitään, uskallanko mä sitä koskaan kellekään näyttää. Mutta mulla on siis ollut haaveena aina, että mä voisin tehdä itselleni mekkoja, koska mulla on semmoinen aika persoonallinen tyyli, semmoinen mistä mä pidän. Ja sitä on tosi vaikea välillä löytää just sellaisia vaatteita, varsinkaan mistään niin kuin noista tavallisista kivijalkakaupoista, niin sitten olisi niin helppoa, kun sen voisi tehdä itse. Ja tää nyt on ollut mun tämänhetkinen haave tässä, että jos pääsis tekemään itselleni mekkoja. Ehkä joskus jollekin toisellekin, mutta alku nyt ainakin itselleni, katso tuleeko siitä mitään. Mä haluaisin opettaa Venlallekin ompelemista, mutta tietenkin nyt menisi ehkä muutama vuosi ennen kuin ompelukonetta uskaltaisi antaa käyttää, mutta just vaikka johonkin säkkikankaaseen vois ommella. Mulla just kun mä kerroin äidille, että mä oon vähän piirrellyt ja suunnitellut mekkoja ja että mun tekis mieli taas alkaa ommella, niin sitä äiti sanoi, että kun mä sanoin sille, että mulla ei oo vaan mitään kaavoja, että mä en tiedä osaanko mä muokkaa, että muistaaks mä miten kaavoja muokataan, että osaanko mä muokkaa jostain mekkokaavasta niin kuin itselleni semmoisen mekon, mitä mä haluaisin. Niin sit se sanoi, että miksi sä teet vaan niin kuin sä teit aina lapsena, että mä olin ommellut nallelle vaatteita, niin mä olin laittanut kankaan lattialle ja sit sen nallen makaamaan siihen ja piirtänyt ääriviivat silleen, että ne oli suunnilleen pari senttiä ulkopuolella ja siinä oli se saumavara ja sitten mä olin ommellut siitä housat ja paidan, niin että miksi sä teet vaan niin, että mä menen makaan johonkin kankaan päälle ja piirrän ääriviivat ja sit siitä tuli hyvä mekko. Mutta ehkä mä kuitenkin yritän muokkaa jotain niitä mekkokaavoja, olemassa olevia mekkokaavoja, niin itselleni mieluisaksi. Mä haluaisin kovasti, että mä voisin tehdä Venlallekin vaatteita. Ehkä niistä olisi muuten parempi aloittaa, kun ne on vähän pienempi töisiä. Niin tämmösiä mä oon nyt täällä hirveästi suunnitellut ja piirrellyt. Ja varmaan jossain vaiheessa tuun teillekin näyttämään, sit, mitä mä oon suunnitellut ja mitä. Ehkä sä pääsitte mukaan siihen myös siihen mun ompeluvaiheeseen, mutta ne ei ole ehkä mitään opetusvideoita, koska tosissaan siitä on varmaan anna ainakin 10 vuotta, kun mä oon viimeksi ompellut, niin siinä vähän ehkä tarvii muistella kaikkea. Haluisitko sä, Venla? Mitä? Haluisitko säkin oppia ompelemaan? Osaan. Osaatko? Osaan. Onko sä joskus ompellut? Olen unessa. Ai unessa, no niin. Mitä sä ompelit sun unessa? Iki omaa mekkoa. Ja iki omaa nannia, tosi näin iso. Okei. Näin iso. Ompelitko sä tämmöisellä ompelukoneella siinä unessa vai ompelitko sä semmoisella neulalla? Neulalla tämmöisellä. Tämmöisellä koneella, okei. Oli neulaa. Sitten mä
Sitten mä voin teottaa vähän. Musta olisi kauhean kiva, jos mä pystyisin ompelemaan kaiken tällä koneella. Mä en vielä tiedä, mihin kaikkeen tämä pystyy. Et mulla on se moderni kone, mutta siitä puuttuu se puolakotelo. Joten mä joudun sen nyt ainakin sitten tilaamaan, niin mä voin tehdä suurimman osan tällä, mitä mä nyt pystyn tekemään tällä, jos mä saan tämän kuntoon. Ja sit mä voin tehdä sillä toisella koneella. Musta olisi ihanempi, siitä tulisi jotenkin enemmän niin kuin tunnetta siihen mekkoon, jos mä olisin saanut tehtyä sen vielä tämmöisellä vanhan ajan koneella, koska se mekkokin on vähän semmonen essumekko-tyylinen, semmonen vähän vanhan ajan tyylinen, niin se voisi olla kiva, kun se olisi tehty vanhalla koneella. Ja olisin se ihana, että tälle tulisi käyttöä, eikä olisi vaan koristuksena. Mun tuoli natisee. Oletko sitten tämän nuuvikon eka? Tää on matka. Nuuvikko. Sitten vielä sininen toivos. Sitten kaupat ja piivet jäävät. Pisin tän piiven. Ihana. Pisin tän taivaan, missä on piive. Sitten vie meidän tavomme. Sitten vie mustaa ja punaista. Tämä saa olla tämmöinen. Jaa, me punaista toisen punaisen kanssa. Nyt tulee aika hieno maavaus. Niin tulee. Piipiä vapain. Nuuvikkoa. Nuuvikku, tuu nuuvikku. Mä teen nuuvikon tavan. Piiviä hyvä. Minusta on ainoastaan viiviä nuuvikoksi.